No moro, Saku tässä. Tänään mä haluun puhua mun miehen mallista, miehisyyskäsityksestä ja ylipäätään vaan siitä, että millainen mies minä haluaisin olla. Mulla on itselläni semmonen selkeä oman elämän tavallaan miesihanne oli oma isoisä, pappa. Hän oli jotenkin niin makea ja rehti tyyppi, että hänestä jäi mulle tosi paljon sellaisia oppeja ja kuvia, että millainen mä haluaisin itse olla. Ja mä aloitan tämän semmoisella pienellä tarinalla, joka mun mielestä havainnollistaa tosi hyvin sitä, että millainen tyyppi pappa oikein oli. Tästä oli varmaan joku 5 tai 6 vuotta sitten. Mä olin 15-16 sinne päin vanha. Ja me oltiin papan kanssa mökillä ja todettiin, että siellä rupesi lattia olemaan vähän kulahtanut. Se oli semmoista vanhaa muovimattoa ja se rupesi vähän painuu alas jostakin kohti. Että olisikohan se ollut joskus 50-60-luvulla rakennettu, veikkaisin. Ja eihän kumpikaan meistä, minä varsinkaan, ollut ikinä mitään lattiaa uusiksi rakentanut, jumalauta. Mutta me siinä sitten lähdettiin sitä purkamaan siinä rautatangoilla, hakattiin se vanha lattia siitä paskaksi ja sitten pistettiin ponttilattia tilalle. Ja se jotenkin mun mielestä tosi hyvin monella tapaa kuvasti sitä lähestymistapaa, mikä papalla oli elämään. Siinä on ensinnäkin siinä tulee se, että hyvällä miehellä on hyvä itseluottamus. Se tarkoittaa sitä, että uskaltaa toimia silloinkin, kun ei ole ihan satavarma siitä, mitä tekee. Pikkasen ei ole ehkä just ennen tehnyt sitä, mutta rohkeasti lähtee vaan yrittämään. Se on todella hieno piirre mun mielestä ihmisessä, ja sitä mä haluan itsekin tehdä enemmän. Ja oon kyllä hyvin menossa sitä kohti. Paljon tulee nykyään tehtyä semmoisia asioita, mitä ei ennen ole tehnyt, mutta yhtäkkiä sitä vaan sit toteaa, että no, jos en nyt tee, niin en tee ikinä. Miksi en tekisi nyt? Se on hyvä kela mun mielestä. Toinen piirre, mikä myös sitoutuu tuohon tarinaan, on sosiaalisuus. Se, että tulee ihmisten kanssa hyvin toimeen, koska kun me purettiin se lattia, niin keittiössä oli se sama lattia. Siinä oli keittiön kaapit, siellä meni putkistot ja noin. Ja no se on vähän semmonen homma, noi putkityöt sun muut. Niissä olisi ollut sen verran duunia, että ei me niitä sit lähdetty itse tekemään. Mikä siinä taas helvetin fiksua. Vähän tietää niitä rajoja, että ei sitä nyt ihan kaikkea kannata kuitenkaan lähteä rehkimään. Mut siinä se juttu just olikin, että papalla oli aina tyyppi, jolle soittaa. Sillä oli niin valtavat ne verkostot, niin paljon tuttuja, että jos ei se osannut tehdä jotain itse, se soitti jollekin, se kysyi, että hei, ootko ikinä tehnyt, tiedätkö miten hoidetaan? Tai sitten se soitti jollekin kaverille, että hei, paljon maksaa, jos tulisit tekemään. Siitä on niin paljon hyötyä, kun tuntee ihmisiä, uskaltaa puhua ihmisille. Ja se vaan ylipäätään on sellainen piirre, jonka haluan omassa persoonassani pitää ja tuoda vielä isommin esiin. Ja tohonkin täytyy myös huumori samalla. Että huumori on tietty tosi hyvä tehokeino siinä, että kun tutustuu uusiin ihmisiin, niin semmonen ihminen, joka nauraa paljon ja hymyilee sulle, niin eihän siihen suhtaudu mitenkään aseet tanassa, vaan se on tosi semmonen helposti lähestyttävä tyyppi ja mukava olla ympärillä. Ja sit myös siinä tulee se, että kun sä osaat vähän nauraa itselles, se ei pidä tehdä liian naama irvessä. Elämä on paljon helpompaa silloin kun ymmärtää, että kaikki ei mene aina ihan nappiin, mutta ei se ole niin tarkkaa. Papalla oli myös just se, että kun hän lähti jotakin tekemään, niin se ei ollut aina ihan niin millin tarkkaa. Se on siinä vähän edellytyksenäkin, että sä uskallat tehdä uusia juttuja. Et jos ei ekalla kerralla ole parasta jälkeä, mitä maa päällään kantaa, niin se on ehkä ihan oletettavissa. Seuraava pointti mulla on itsestään huolen pitäminen.
niin fyysisesti kuin henkisesti. Se on käytännössä fyysisesti tarkoittaa sitä, että urheilee, harrastaa liikuntaa, ylipäätänsä huolehtii niinku terveydestään, ei laiminlyö sitä. Ja se tulee myös sitä kautta, että niinku päihteiden käytös pitää fiksun rajan yllä. Ja henkinen puoli sitten taas sitä, että niinku uskaltaa pyytää apua, osaa pyytää apua silloin kun sitä oikeasti tarvitsee. Ja ymmärtää, että aina kaikki ei ole ruusuilla tanssimista. Sitten mun on pakko myös sanoa suoraselkäisyys. Se, että oikeasti sanoo asiat, miten ne on. Se vaatii myös ymmärrystä omista arvoista, jämerän arvopohjan. Se, että sä uskallat oikeasti sanoa, mitä mieltä sä oot, ja sitten, että sä voit seistä sanojes takana. Se on mun mielestä tosi tärkeä ja hieno piirre ihmisessä. Ja se myös silloin, kun sä et vähän niinku piilottele mitään, niin silloin sä pystyt oikeasti puhumaan autenttisesti ja olemaan ihmisten kanssa autenttisesti oma itsesi. Ja se taas sitten on semmoinen asia, mikä nähdään ja mikä ihmiset usein pitää niin kuin hyvänä ominaisuutena. Itse ainakin pidän. Ja ehkä tohon suoraselkäisyyteen vielä, henkiseen puoleen liittyy vielä toi, että osaa hallita omia tunteitaan. Ja tää tarkoittaa sitä, että sä et käyttäydy hirveän tunnepohjaisesti. Aina vähän vaikuttaa, mutta vaikka jossain työpalaverissa niin ei ehkä ole sopiva paikka räjähtää. Et se pitää vähän niin kuin lukea tilanteita ja ymmärtää, että missä nyt tekee mitäkin. Mutta tossa sitten taas kääntöpuolena, tää oli pirun hyvä, mä Ilmarin kanssa puhuin tästä äsken, niin se sanoi, että siinä pitää varoa, että se ei mene sit siihen, että pojat ei saa itkeä. Eli tunteiden hallinta ei tarkoita sitä, että sä et ikinä näyttäisi tunteita ja sä patoisit ne kaikki sisälleen. Koska siinähän kyllä, niinku, kaikkihan tietää mitä siinä käy. Ei kyllä vittu yhtään mitään hyvää. Se on just nimenomaan myös sitä hallintaa. Että on niitä ihmisiä, joiden kanssa sitten pystyy näitä käymään läpi, joiden kanssa uskaltaa puhua. Ja sitten myös ehkä se, että osaa niin kuin omalla ajalla vaan niin kuin tunteita. Sekin on ihan ok. Ei piiloudu minkään semmoisen liian maskuliinisen imagon taakse. Noi on aika lailla ne piirteet, mitä mä haluun omassa persoonassani hakea. Semmosia ihanteita, jotka mulle on hyvä mies. Kertokaa ihmeessä, jos teillä tulee jotain vastaavanlaisia ominaisuuksia tai piirteitä, joita haluatte omaan persoonaanne tuoda. Ja me oltiin syömässä Joeli ja Edlan kanssa tuossa päivällä. Ja ne sanoi mulle, että eihän noi tavallaan liity miehisyyteen mitenkään. Noi on vaan niinku, ihan samalla lailla noi liittyy myös naiseuteen. Et se on enemmänkin vaan semmosia ihmisen piirteitä ehkä. Ja kyllähän se sinänsä on ihan niinku pitää paikkaansa. Mut mulle se vaan jotenkin, kun monet asiat noista mulle tulee niinku ton papan kautta just, niin se tuntuu silleen, se tuntuu jotenkin helposti lähestyttävämmältä ja silleen omalta just puhua miehisyydestä. Mutta joo, kiitos kun katsoit höpöttelyvideon. Nähdään taas.